Päästiin irti Marthan kädestä, ryntäsin eteenpäin ja törmäsin päistikkää jättimäiseen patsaaseen. Vannon, että se oli ainakin 6 tai 10 metrin korkuinen, mutta oli vaikea sanoa, koska patsas leijui ilmassa, missä oli kovasti järkeä, kun otti huomioon, ketä patsas esitti. Tuo, sanoin, minun on vaikea saada sanoa suutani. Tuohon kelluva velho, eikö niin kuningatar ihan isä? Martha nyökkäsi ja sanoi, hän ei näytä ihan samalta kuin herra Bersonin piirroksissa. Ei. Myönsin, mutta näkee kyllä, että se on ihan hän. Sen tuntee ja mietoja tunsin oli kuin itse kelluva velho, maagiskunnan joka oli onneksin apatatsin henkiin, olisi tajanomainen ilmaton verjois toivonuttamaan meidät tervetulleeksi. Ja sitten tunsin oloni uskomattoman kiihtyneeksi samalla tavalla kuin jouluaattona, kun miettii kaikkia lahjoja, jotka pian saa. Unelmointi on aina parempaa kuin itse lahjat. Se ainakin toimii meillä kotona. Saanko minä tavata hänet?